Tämä teos sai alkunsa itse asiassa, niin kuin joskus mun teokset, sillä tavalla, että mulla oli tuommoinen hieno mekko, jossa oli kukkia, ja hieno vaaleansininen tuommoinen hattu. Ja sitten jotenkin mä mallailin niitä itselleni ja muistin tämän Tuulen viemää elokuvan. Ja sitten siitä rakentui tavallaan tämmöinen jonkinlainen melkeinpä, voisin sanoa, että groteski parodia jollain tavalla tästä elokuvasta. Siinä on monta kerrosta siinä teoksessa. Yksi on tämä, että se on tämmöinen populaarikulttuurin tämmöinen elokuvatulkinta jollain tavalla, että siinä jollain tavalla on tämmöisiä otteita siitä elokuvasta ja tämmöistä mies-nais-vastakkainasettelua tai asiaa. Ja sitten siinä on tämmöinen toinen kerros, joka on sitten just ehkä kritisoi tämmöistä niin kuin tämmöistä kaunista, kiiltokuvamaista, naivia, romanttista käsitystä maailmasta, mikä siinä elokuvassa ja mulla varsinkin, kun mä sen näin pienenä, oli.